Joo, tässä taas. Haiti, tämä viehättävä maa Karibialla. Ja nyt se on hajoamistilassa. Mä oon muutamia juttuja tehnyt tässä vuosien saatossa siinä, että viimeisimpänä siitä, miten jengit oli ottanut paikkaa hallintaan, että pääkaupunki on muuttumassa sotatantereiksi. Että kaupunkilaiset ei uskalla liikkua kadulla tai kaupungilla missään, tai mennä töihin. Ja, tai miten sellainen siellä jengejä, niin kuin 400 tolvanaa, niin kuin, pitää panttivankeja, jossa lapsiakin joukossa. Ja miten se on varoittava esimerkki. Ja se halusi ulkomaalaisia joukkoja vastaan, miten pappeja ja nunnia siepataan. Eli rikollisuus on ihan rajulla tasolla. Ja nyt se on kai menossa niin pahaksi, että Haitin armeija, se ei ole enää, se kai lakkautettu yhdessä vaiheessa. Nyt poliisikin on katoamassa. Ja jengit teloittaa niin kuin oikeasti poliiseja. Ja viimeisempänä näytti, että ne otti irtileikatut kädet ja sitä niin kuin, pisti tupakan ja sitä niin kuin, filmasi sitä. Eli aika karua. Ja julkiset sairaalat on kadonnut. Kun paikalliset, kun ne yritti jotain ihmistä hoitaa, paikallinen jengi tuli, otti potilaan pois ja ampui sen sinänsä. Että siinä vaiheessa lääkärit ja hoitohenkilökunta päättää, että okei, ehkä pikkusen liian vaarallista ja pyrkii häipymään. Tarkkaampujat ammuskelee ihmisiä, jengit kaappaa lapsia ja muita vastaavaa, jota käytetään no, rikolliseen toimintaan tai rikollisuuden uhrina aika karmeita. Eli tässä vaiheessa kaikki on hajoamassa. Jopa rikkaatkin, niillekin puuttuu suojelu, koska siinä on tullut niin paljon aseita Amerikasta ja muualta, sinänsä, jotka salakuljetetaan ja muita, ja ne on niiden jengeen, jotka taistelee siellä sinänsä. Maa on luhistumassa. Ja nyt pelätään sitä, että jengit yrittää päästä niinku paikallisiin ruoanjakelukeskuksiin ja muihin, kun niille tulee nälkä. Mulle tuli äkkiä mieleen elokuva Seitsemän samuraita. Klassinen elokuva, kannattaa katsoa. Että miten rosvojoukot ja muut hallitsi maata ja tavalliset ihmiset yrittää epätoivasti selviytyä siinä. Ja sitten niiden päätti, kun meillä on ruoka kerätty, rosvot tulee ja ottaa kaiken. Meidän täytyy tarvitaan suojelua. Jostain syystä epäilee, että Seitsemän samuraita tai Seitsemän niin kuin kaupoita tai jotain muuta ei tuskin tulee. En mä tiedä vaan pitäisikö tulla. Ulkomaat haluaisi lähettää joukkoja ainakin yhdessä vaiheessa, mutta nyt rupeaa epäilemään, koska on nähty, mitä vuosikymmenten aikana, kun on yritetty, sitä on tullut vaan hemmetinmoinen sotku. Kukaan ei halua mennä sinne. Niin kuin sanoin, siellä on paljon aseita ja jengit ammuskelee kaikkia. Pitäisi lähettää niin kuin sinänsä ihmisiä sinne ja sitten jengit sulautuu taustaväestöön ja muihin ja siitä tulee hemmetinmoinen sotku, kun ei tiedetä, kuka on jengiläinen, kuka tavallinen ihminen ja kaikki ammuskelee eri suuntia ja niitä. Se on hemmetinmoinen sotku. Eli Haiti on hyvä esimerkki pahassa mielessä, kun yhteiskunta on romahtanut. Kaikki peruspalvelut, lähtien siitä armeijasta ja poliisista, lääkinnästä, sairaalat, koululaitos ja kaikki muu luhistuu. Niitä ei enää ole. Ja nyt alkaa se perusjärjestelmäkin, miten sähkö, viemäröinti, vesi, ruoka. Se on hajoamasta. Ja kukaan ei oikein halua mennä siihen maahan, niin kuin sanoin, koska se on niin täydellinen sotku. Ja siellä täytyisi mennä niin kuin aseellisella voimalla, että se saataisiin haltuun. Ja se on niin kuin verinen juttu siinä vaiheessa, kun sitä kaikkia saisi alkaa. Surullinen kappale ihmiskuntaan, historiaa, mitä on kuin tollainen valtio, joka ei vaan kehity. Tässä kaikki. Jatko.